Moritoki. Tehdään toiseen kertaan. Äsken kuvasin kanssa ja meni niin päin persettä, kun pystyy rinkka menemään. Kuvataanpa uusis. Joo. Siis kyseessä tänään ripperi. Laite, jota on himoinut, kattonut aika pitkään, seurannut jopa YouTubessa, Instassa. Ja dude on Twisted Messes. Ja tämä on murha. Klooni on murha. Eli ei aito. Aito väärennös. Ja aivan saatanaan sama minulle. Katsotaan mitä hän on syönyt. Minun syömiset ei tee kiinnosta. Splodu. Kolinasta päätellen se on jotain ylimääräistä. Siinä se on. Tippi, RDA ja 510. En näytä teille keskaria näitä etusormeja. Niin. 510 Arapteri. Loodasta löytyy pussullinen namiskuukeleita ja hieman tiivistettä. Eli se polstiruuvi. Ja sokerina pohjalla chew on that. Eli kuuspolo avain. Ja. Käyräänpäs. RDA. Samankokoinen tippi kuin laitteessa itsessään, mutta tässä on Delringiä, tämä on metalli. Matching. Ja puretaanpas tämä aparaattus. Mä nyt käytän tätä niin. Antko sinä olit, joka minulle tämän aparaatuksen toi? Tarkastan vielä tuosta kohta. Ja aivan hemmetin upea kampe purkautuu niin nättiin ja pieniin osiin. Eli tämä ulkopuolinen kehä, niin tässä päällä on tämä rullaatin. Tämä on kierteillä. Ei mitään ihmeellistä tämänkään auringon alla. Sitten ilman otto kautta ulkopuolinen, tämä pyörii täällä kun minä karusellissa. Ja Mikkeli on köyhä kaupunki. Meillä ei ole varaa edes movoihin pakoputkiin. Niin. Dual coil mahdollisuus sekä single coil mahdollisuus. Eli 3 reikää täältä löytyy. Ja tämä on nyt on V2 eli squared. Oikein äännettynä en Lontoossa. Tarkoittaa varmaan noita neliskanttisia ilmanottoja, mitä tuossa nyt on. Ja kun äskeisessä videossa sanoin, että ei ole velodekki, niin eihän tämä nyt ole, mutta tämä on kaksipoustinen kuitenkin. Tämä on vaakatasossa, ei pystyssä. Tosin pienentää keskelle olevan tilan määrää, mutta kyllä tossa nyt mahtuu tekemään aikamoisia koileja. Ajattelin tuossa kokeilla nyt semmoista pitkästä aikaa parallellia. En ole tehnyt milloin viimeksi. Ja kuusia koloilla kiinni, eli ei normiruuveja, mikä on positiivista. Ruvetaanpas kohta kötöstelemään siihen jotakin. Otetaanpa. Pienoiset höyryset. Mitä tapahtuu? En tiedä mitä se tapahtuu, me lasketaan vettä. Tuolta ja tuosta. Ennen kuin
unohtuu. Antti. Kyllä, olit Antti. Kiitokset sinulle. Eilen sain... Uima-allas-bileet. Siistiä. Pitää mennä vissiin crashaamaan bardeihin. Eli... mulla olisi tossa ihan perus Claptonia. 04 ydinlankaa, 02 päädytetään. Sitten 06 ihan peruskantaalia. Ajattelin tästä tähän Twistetiin. Miksi? Siis yritän tehdä parallellin. Sanotaan, että järki ja tukka ei pysy samassa päässä. Järki vissiin lähti tukan mukana. Ei pysy ajatus kasassa. Harhailee. Jotenka, otamme. Otetaan vaikka tuomen. 06. Siinä sitä on. Snip. Sitä on tuossa. Mikkelissä voi elukat hyvin. Ne röyhtäilee vielä. Ja samanmoinen mätkäle tuota Claptonia. En sitä nyt enää hirveästi tuohon jäänyt, mutta ehkä mä uritan parjata. Laitetaanpas se siihen. Noin. Ja näin. Siinä pitäisi olla niinku järkiään 2 samanpaksuista lankaa. 206. Tulee olemaan aika alhaiset ohvit. Tai ihan tehdä single coili. Ja nämä on simppeli tehdä paralleliksi, koska näitä on aika vaikea sekoittaa keskenään, että kumpi on päällä ja kumpi on alla, koska nämä erottaa. 2. 3 kierrosta. 4 kierrosta. 5 kierrosta. Ja otetaan nyt 6. 6 kierrosta. Ei välttämättä vielä tossa näytä miltään, mutta ehkä tämä tästä. Ehkä tämä tästä. Tästä joko tulee hyvää tai sitten helveti huono. Tuosta. Paksua on perkele. Jaha. Vatuloidaas vielä vähän sen. Koska se on aina niin hauskaa. Näin. Nyt tietysti nämä postin ruuvitkin voisi tietysti avata. Saattais mennä vähän helpommin noista reistä sisään. Näin. Siellä se on sisällä peukaloa vasten.
Vähän semmoiset kauhun sekaiset tunnelmat. Äsken tein nikkelilangasta. Siksi kuvaan tämän 2 kertaa. Niin nikkelilangasta tein semmoisen vähän astetta jytymmän koilin. Ja ohmit meni niin alas, että ei suostunut enää tulittamaan. Siinä se on. Sitten varmaan viisainta. Nyt se vielä näyttää tuolta. Siinä on Sinclair Köil 026. Tuli ohmeloisia, eli 03. Mä veikkaan, että mä tyydyn tuohon. Vai ollaanko viksuja ja vilmaattisia, tehdään toinen. Kokeillaan 100 wattilla. Elämäni ensimmäinen kerta, kun tein kyseenalaisen, kyllä, tällaisen koilin. On nyt kirjaimesti ensimmäistä kertaa, mitä teen. Tämmöinen. Kuusi kierrosta. Tämä riittää siihen, mutta en tiedä riittääkö tämä. Kokeillaan, mä saisin toisen. Koska ainahan 0,13 on parempi kuin 0,26. Kaksi. 3. 4. 5 ja 6. Veikkaan, että kohta olen melkoisessa makulandiassa. Jaksaisin uskoa näin. Noin. Siinä on toinen. Tähänpä ei sitten tehdäkään niin pitkiä jalkoja kuin tähän toiseen. Because sehän menee vituiksi muuten. Eli nämä pitää snappia nyt jo poikki. Noin. Ja tämä pitää nyt sitten mitata melko tarkkaan tänne, koska tämä kun ei ole velo, niin tämä on mitattava, ettei nämä jalat ole täällä liian pitkäksi, ettei tule tässä oikea oppinnon oikosulku. Tässä tiedätte kaikki pienet tytöt ja pojat siellä kotona, pikkupalleroisit. Tässä kesän tiimellyksessä vasemmalla kädellä postin ruuveja avatessa tuumin, oliko tässä mitään järkeä.
on. Tadaa! Nyt ne on auki. Sitten ruvetaan mallaamaan lankoja paikalle. Mitenkä paljon lyhkäisemmiksi näitä pitää katkoa? Tähän ei hirveästi säätövaraa jää. Ja toinen paikallaan. Noin. Siinä he ovat. Ja 0,15. Kokeillaan. Hundra watten, eli 100 vettä. Ei vaan 100 wattia. Lämmintä tässä koililla tuntuu olevan ainakin. Ei ole aivan järkyttävän pitkä ramppiaika edes. Mutta nyt siinä on. Elämäni ensimmäinen tällainen parallelli. Kohtapa se näkee, miten se toimii. Ainakin lämpöjä antaa. Reippaalaisesti. Nyt olet minun valoni edessä. No et ole enää, äsken oli. No kun huomaa toiselle, että moi! Mamu tässä, terve. Äsken olin vielä valkoinen. Nyt minusta tuli volaatti. – 18 minuuttia. Täällä alkaa tuulemaan. Rupee myrskyä valmistamaan ylle. Ehkä nyt tulee dinosauruksia ilmailuspineistä. Noin. Siis nyt on Wick. John Wick menossa täällä. Ja siis teen taas sushirollin, koska lämpöpinta-ala on sitten vähän riskimmäläisesti ja on muuten langalla paksuutta. 206 kun ruvetaan lämmittämään parallelina, dualina, rupeaa olemaan lämpöä. Mulla on pieni visio siitä, että mä veikkaan, että mä saan Antille jättää nämä koodit tänne. Mä veikkaan, että se ei hirveästi ota pahaa siitä. En mä tiedä. Sehän selviää. Kysästään siltä sitten. Revinkö pois vai annanko olla? Noin. We have Wick. Hyvin sanottu. Ja
Noin. Ja tosiaan ohmit siis on aika juuttaan alhaalla, 0,15. Hyi. Mutta nyt siinä on Strubei. Vikki. Laitamme neste. Ja täällä oikeesti on hirveän hämärää. Tai sitten tämä mun puhelimen kamera ei jostain kummasta ymmärretä valkotasapainoa. Tai sitten sä oot vaan niin hämärä. Tuokin on täysin mahdollista. Avaa kaikki nyt. Milläs vitulla avaat, kun se keppi, mikä millä avataan, niin se on poikki ja se makaa tuossa nauhojen päällä. Se ei oikein kestänyt sitä mun asennusmäärää tuohon paikalleen. Siinä olisi kuule nyt still shotti, kun on neste imeytymässä koilille. Nyt testaamaan. Ja vain 100 wattia. Ja sitten se jännityksen hetki. Se meni sinne. Sliivi paikalleen, ilmat täysin auki, en perkele jätä niitä vajaaksi. Screw paikalleen ja siis tosiaan ilmanotto tämä sliivi kiristetään tällä rattaan oloisella hatulla. Ja sitten siinä se on. Ja sitten ääntä kohti. Muutenkaan kun tuosta kuvasta ei näy tällä hetkellä hevon persettäkään, pahoittelut siitä. No. Mitä tähän nyt sanois? Ilmaa tulee. Näyttäisi tulevan höyryäkin. Katsotaan. Ihan hieman voisi tietysti käännellä tuota setupia alaspäin. Saadaan ne paremmin noihin ilmanottoihin. Näin. Siellä ne on. Jemmassa söpösti. Pamautetaan. Latteja ylöspäin. 150. Ja nyt revitään jo 32,7 ampeeria akuilta. Ja kyllä, koska täällä on nyt VTC-4 sisällä, niin näillä uskaltaakin vielä ottaa tämän wattimäärän täältä pihalla. Näillä ohmeilla. Sanaton vaiti. Makua tulee aivan helvetisti. Ei ole ilmoista kiinni, ei todellakaan ole semmoinen
ei ahista. On nyt kyllä vähän aikaa tätä lämmittänyt, silti mä vielä höyrytän. Kaksi peukaloa. Tämä on hyvä. Vaikka vääntää näinkin saatanan paljon tehoja tänne atolle, tää kyllä kestää ihan vitusti enemmänkin, mutta tää tippi, tämä on metallia. Tämä ei polta suut. Vaihdetaan tuohon Delringiin. Kokeillaan mitä tää sitten tuumaa. Lämpeekö tämäkään? Ei yhtään sen enempää. Ja villat on jo nyt kuivat. Otetaan siihen nyt maltillinen 120 litraa. Noin. Ja käihä nousee. Twisted Messes V2 by Topeko. Tällä hetkellä nöyryn tuon edessä aivan perkeleen hyvä. Trolli oli ilmava. Tuo on 6 kertaa ilmavampi kuin trolli. Laittelen hiljalleen palikoita kasaan ja rupean tutkimaan, että mistä tätä kampetta saa. Muistaakseni tätä sai vielä Suomi-kaupoiltakin. Let's check this shit out. Laitamme vähän sen vermeitä syrjään. Minkä takia minulla ei soi musiikki? Se on paussilla. Hiljaisellaan se saa varmaan soida. Nyt tehdään juttu. Siirretään teidät vähän lähemmäs käsivaralle. Ja tuolta puffi. Löytyykö sieltä? Kuulemma pitäisi löytyä. Näyttö rupee ja nappi kuumenemaan tässä alapuolella, että sen verran se työntää sinne volttajaan. Ja sitten Twisted. Kyllä, Twisted Messes V2 by Topeko Repeatable Drip Atomizer 22mm SS. Ja vaan 20,95 €. Alle 21 € osta oma heti. Aivan saatanan nätti laite. Toimii, höyryää. Ja pystyt rakentamaan sinne aika jumalattomia setuppeja. Jos on Tigerwirea, Alienwirea, niin anna mennä. Tee. Nauti. En voi laittaa tonne kuvaukseen, tai voin minä sinne taputella tuonne noin tuon linkin tästä Twisted Messesistä, mutta Puffilasta ainakin löytyy 21 €, 21,95. 2 kappaletta on 21 €. Mutta kuitenkin 22 € dripperistä ei todellakaan paharasti, varsinkin kun on kyseessä aivan helvetin hyvä dripperi.
puskee niin vitusti. Jes, minä lopetan paskan jauhamiseni tähän. Kiitoksia Antti. Saat laitteen, ilmoita kun tulet hakemaan. Jätän sulle setupin jos haluat. Ei ole pakko. Voin repiä poiskin. Toimii aivan saatanan hyvin. Puffilasta oma hakemaan. Mars. Jes, minä lopetan läyryymiseni tähän. Kiitoksia seurasta. Pysytään höyryissä kanavalla. Nauttikaa kesäsäästä. Polttakaa ittenne. Jes. Sorono.